No morjesta, sehän on suurileva kapteeni täällä ja pitkästä aikaa sikaritestiä. Lähdetään käymään Kuuban puolella. Meillä on sikaritestissä Por Larranacan Petit Corona. Tämmönen mukavan kokoinen pikku koronasikari ja katsotaan vähän tarkemmin. Se on ihan asiallisen näköinen. Varsin siisti, mutta on siistimpiäkin kuubalaissikareita. Tää on vähän tämmönen mattapintainen ja hieman epätasainen, mutta eihän se mitään. Tuoksu on erittäin nahkainen, semmoinen makea karamelli ja nahka. Tuore nahka ja karamelli, siinä on, joka kuvaa tätä parhaiten, aavistus, pientä kakkaa siellä seassa, semmoista kuohkeaa tuoretta. Niin ikään, porataan se täällä pikkuporalla. Hyvin se ainakin uppoaa sinne, kuin vanhoon mummoon, ja sitten siististi siitä lähti lätsästä pala. Vetohippo täydellisyyttä. Kylmä maku on loistava. Aavistus. Joo, itse asiassa aika reipas aavistus. Kahvia, maitokahvia. Joitain suklaan aromeita yhdistettynä kaakaoon. Vaikuttaa lupaavalta. Hyviä aromeita. Aavistuksen kitkerä ensipuraisu, mutta loppumaku on siitäkin aika sopiva. Tästä minä tykkään muutenkin, rotevat, paksut, valkoiset savut. Aavistus, jotain piparminttua, jälkimaussa tuolla kielen takaa olisi tässä vaiheessa. Ehkäpä se siitä oikeinen. Mukava maku. Nyt tuli pippuri mukaan. Mustapippurin voimakas polta. Erittäin hyvä semmoinen mustapippurin rouhe. Tässähän on makua kuin... En tiedä missä, mutta hyvin on. Tää tosiaan tuli tää sikari vasta nytten aivan hiljattain tällä viikolla. Top 25 sikarsin tilaus, joten nyt on hyvä niitä testailla ja aloittaa vaikka heti tänään perjantain kunniaksi maistuvan Por Larranacan tuulahdus suoraan Kuubasta sekä saman aikaan navetan takaa. Melko terävä ja voimakas maku, mutta ei huonolla tavalla. Sellainen, tässä on tehoa tässä sikarissa, sen huomaa. Tosiaan poltetaan sikaria eikä mitään pahvia. Maku on runsaasti. Nyt jo voisin sanoa, että tämän ensimmäisen puolen sentin matkaan, niin tämä on varmaan liian voimakas joillekin, erityisesti aloittelijoille. Mun mielestä tämä on pirun hyvä. Mut hei, katsotaan tuossa, ettei nyt mene asian länkyttämiseksi. Palataan vähän myöhemmin, kun siitä edetään. Por Larranacan Petit Corona on muuten hyvänmakuinen sikari. Alussa mainitsin, että on aika lailla voimakkuutta, mutta hyvällä tavalla. Maku ei ole mennyt missään tapauksessa huonompaan suuntaan, mutta aika pian sen ensimmäisen pätkän jälkeen niin pyöristyi huomattavasti erittäin miellyttävään suuntaan. Ja sen jälkeen, ja myös nyt voin sanoa, että sopisi myös aloittelijoille, mutta sen alun voimakkuuden takia, niin jos aloittelija tätä kokeilee, niin malta se ensimmäinen sentti puolitoista. Väkisin vaikka imaset sen, niin katoppa, kyllä tulee muuten hyvä sikari. Tässä on sellaista tietynlaista kuubalaista rotia kuitenkin edelleen jäljellä, joka on hyvä asia minusta. Mutta samalla sellaista älyttömän pehmeää mietoutta ja sellaista luonnetta. Tämä osoittaa luonteellaan sen, että sikarin ei tarvitse käydä päälle tai ottaa otetta polttajasta, vaan se voi olla erittäin lempeä ja lämmin ja samalla hyvän makuinen. Se on varmaan kutakuinkin puolivälikohta edessä ja aina väistämättäkin jossain vaiheessa, mutta että ihan näillä sekunneilla minuutilla, niin katsotaan aivan loppuun asti, että kuinka lyhkäiseksi se voi polttaa ja heitetään jonkinnäköinen tuomio sille sitten. Jaaha! Se on Por Larranacan Petit Corona tullut nyt tiensä päähän ja
on yksi sana ainakin, joka kuvaa tätä sikaria jokseenkin hyvin. Ehkä mietit, mikä se on. Se on hyvä. Se voi olla myös mainio, loistava, erinomainen, koska tää on se. Mietykkäri. Roteva purasu. Itse asiassa tässä on jotain jouluisia aromeita mun mielestä. Ehkä se johtuu siitä, että nyt on joulukuu ja kynnyttelikkö on ja kaiken näköistä tällaista, mutta ihan oikeastaan on niin kuin jotain pientä jouluista vivahdetta. En tiedä, olisi mielenkiintoista kokeilla. En ole aikaisemmin tätä mallia polttanut, joten täytyy vaikka ensi kesänä kokeilla juhannuksena esimerkiksi, jolloin oli muuten samanlainen keli kuin nyt on noin 800 lämmintä. Niin tietynlaista sellaista pientä kanelivivahdetta, jotain muuta tällaista. Siitä se tulee varmaan. Nyt alkaa kuitenkin mennä jo hieman kitkerän puolelle. Vähissähän se onkin jo, joten on jo aikakin lopettaa se. Sanotaan näin, että hyvät savut, hyvää makua. Kohtuullinen kesto, vähän toista tuntia. Pari kertaa sammu itekseen silleen vähän niin kuin vailla mitään järkevää syytä. Syttyi kuitenkin nöyrästi eikä maistunut pahalle heti sen jälkeenkään. Heitetään tälle pisteeksi 8,4 kymmenestä. Että erinomainen. Tykkään kyllä ja aion hankkia lisää. 6 € kappale, ei hirveän edullinen. Esimerkkinä mainittakoon vaikkapa Partakasin Aristocrats. Vähän päälle 4 €, suunnilleen saman kokoinen. En tiedä, onko se vähän jopa parempi. Samoilla linjoilla suunnilleen, mutta vähän eri makumaailma. Joten sanoisin, että tässä on hieman ehkä hinnassa. Sanotaan, että 5,5 € voisi olla tälle kohtuullinen. Mutta ihan hyvä sikari. Mie tykkään. Siis toi 6 € hinta nimenomaan top 25 sikarin sivulle. En tiedä, mitä se muualla nyt on. Mutta hyvä sikari ja näillä mennään. Kiva, kun katselit tämän videon ja palataanhan taas ensi videolla. Hei.